Ämsä Partalan koulu. Partalan kirmasu tänään ohjelmassa. Lähtö tuosta ja on ainakin ollut tuloksia. Tossa on Partalan kirmasun aikaisempia tuloksia. Juuso Rainio 2044 tykittänyt. Ton näköinen reittikartta. 22 tulokset. Joo, toissa vuonna oli 25.04. Meni 3.35. Siinä olisi tavoitetta tälle vuodelle. Tervetuloa uuden videon pariin. Tapahtuma järjestetään ilmeisesti 39. kertaa. Kollinmäen hervottomat on järjestäjä. En tiedä, onko se paikallinen kyläyhdistys tai mitään, mutta ensi vuonna on sitten 40-vuotis juhlajuoksu. Varmaan järjestävät vielä. Moni on loppunut muun muassa Palsinajärven ympäri juoksu täällä suunnalla. Nyt lähtee kamera Ottalla juoksemaan. Aika verryttelyä sitten juoksu. Tarkoitus olisi tällä filmata. Satelliittia hakemaan ja katsotaan pari kilsaa verryttelyä. Siitä päälle. Tuolta tulee reitti ja tonne se menee kyllä sitten varsinaisessa kisassa. Kilometri tulee siihen. Nyt jatketaan vielä vähän matkaa. Kuuma, melkein 25 astetta hellettä. Nousua alkumatkasta noin puoleen väliin saakka. Sitten helpottaa. En tiedä, viitisikö sitä kisaa juosta kameraa otsalle. Ehkä en nyt kuitenkaan. Tossa oli vähän esimakua, miten se kuva näyttää, kun on wide. Vähän laajempi kuva ja sitten tosiaan on otsalla tossa kamera kiinni. Mitä tykkäsit tämän tyyppisestä kuvakulmasta? Haluatko lisää? Ehkä joskus toisten voisi sitten juosta kamera päässä. Pieni kisa toki kyseessä, että tänäänkin voisi, mutta pitäisi jättää kuitenkin välistä. Partalan koulu tosiaan lähtö, tuossa lähtöviiva. Tuolla on markkinat ollut menossa, vanhoja autoja ja mopoja ja jotakin syötävääkin, mutta ei kerkeä ennen juoksua vielä maistelemaan. Tämmöinen autokin täältä muun muassa löytyy ja tämän musiikkiesitystä. Mun jano lähtisi vettä,
3, 2, 1, pam! Kirma sun juostu ja täällä on järjestelijä tauhan mies, voit vaikka esittäytyä. No minä olen Seppo Uotinen. Kyllä kyllä. Miten tämän päivän juoksut meni? No tämän päivän huomasin, että tuota, kärkimies juoksi kyllä kovaa. Joo. Joskus on ollut hitaampiakin siinä kärjessä ja sai pitkän välin seuraavaan kyllä, mutta osanotti jäänyt ei ole kovin paljon. Tuossa äsken muisteltiin näitä vanhoja juoksuja, että vuodelta 1992. On tota Juuso Rainion reittiennätys ja silloin oli vissiin Suomen kärki täällä paikalla. No Ville Hautala oli estejuoksija, oli toinen, hävis no 40 metriä. Joo joo, että useana vuonna oli ihan kärkijuoksijoita. On ollut. Joo, hiihtäjiä on ollut ja, joo. Ja juoksijoita. Ja... Tämä oli vissiin 39. kerta. Joo, niin se taitaa olla. Ja... Nyt on kyllä osanottajamäärä pudonnut aika lailla, että se 115 on suuri, mitä minä, joo, niin minun aikana, mitä minä olen ollut järjestelyssä mukana, että se on aika paljon verrattuna täysin. Tässä ilmeisesti on niin tuommoiset markkinat samalla tässä, onko tämä Partalan koulu? Joo, tämä on entinen Partala, entinen koulu ja Partalan kyläyhdistys pitää markkinoita, että nämä on ollut aina samana päivänä, että joo, niin saadaan yleisöä ja muuta. Joo, kyllä, kyllä. Mutta tämmönen juoksu ja ensi vuonna uudestaan ja saa muutkin tulla ilmeisesti. On ja tää on tämä järjestäjä seurahan on nimeltään Kollinmäen Hervottomat, että se, tää ei ole ihan sitä nimestä päätellen jo, ettei tää ole ihan totista touhua. Niin. Onko siinä jotakin taustalla jotakin tarinaa? No siinä, että Kollinmäki on tuo nimeltään tuo mäki, mikä ensimmäisenä noustaan tuossa. Okei, joo, siitä tuli. Että siitä oli ja sitten tuota, ne, jotka perusti sen Enqvist ja kumppanit, niin ne ei ollut ihan totisia, ne oli vähän huumorimiehiä. No niin, vähän niin kuin Kiimosen savulenkki. Niin. Sekin on vähän samalta pohjalta aikoinaan perustettu. Joo. Se ilmeisesti on jotakin huopatehtaita, kaksi kappaletta ainakin nykyään. Niin. Joo, tämä on Partala, on, täällä on varmaan Suomen melkein ainoat huopatehtaat. Edelleen, joo. Joo, kaksi on toiminnassa ja niillä on myymälätkin tässä. Joo, maailmalla. Kyllä, kyllä. Niin just. Joskus oli semmoinen osallistuja vähän niin kuin mitali semmoista huopakankaista tehty. Joo, niin sai joo. Semmoisen. Semmoisia on ollut joo, niin sponsoreita tänne. Kyllä, kyllä. Joo, mutta kiitoksia haastattelusta ja täällä maalialueella. Vielä kun odotellaan maaliin tulee, en tiedä. Mutta teen video. Ei ainakaan viimeinen auto tullut. Joo, niin just. Teen tosiaan videon tästä näin tuonne YouTubeen sitten. Siihen kuuluu jo takuu, mutta sinun pitää ottaa yhteyttä sitten meidän Leksaan tai jos menee. Toivotaan teitä. Toivottavasti. No niin, tapahtuma käyty täällä Jämsän Partalassa. Palkinnoksissa sain air fryerin. Olen vähän suunnitellut, että joskus semmoisen ostaisin, niin sain nyt sitten ilmaiseksi 8 € vaan osallistumismaksu, että leipäkin tuli vielä 8 € osallistumismaksu, että siihen nähden edullinen tapahtuma. Keskivauhti vaan 3.44 Mäkisellä reitillä, keskisyke 166, ihan ok, tuossa kattelin vähän statseja. Mutta tämmönen Jämsän Partalan kirmasu käytynä, ensi vuonna sinne haastan katsojia, teette hyvin jos menette juoksemaan 40. juhlavuosi ilmeisesti. Ja ihan hyvät palkinnot, niin kannattaa käydä juoksemassa. Täällä pellolla tosiaan autoparkissa tässä koulun vieressä. Mutta kenkänä oli Tempo Running Storesta saanut Meta Speed Skyde. Hyvä ja nopea kenkä. Myös huonokuntoiselle. Tuolta etin vielä puhelimeen ja pitää vähän statseja vielä tässä katella tarkemmin.